aloitatte tekemään töitä? Paljon kelloa? No, 11.30. Mikä on meno, Antti Rinne? Hyvä meno, kova vauhti. Mikä on poliittinen voima eläimessä? Mäyräkoira. Onko jotain perusteluita tälle? Se on sitkeä ja rohkea. Kuinka pidät huolta mielenterveydestäsi? Nukkumalla ja kävelemällä. Onko sullakin sauvat mukana, niin kuin STTK Antti Palolalla, vai mennäänkö ilman sauvoja? Ilman sauvoja menee. Täydentämä lause. Kaikki muu politiikassa on turhaa, paitsi SDP. Mikä on paras kappale soittavaksi klarinetilla? In the mood. Pystykö antaa teidän tyynäytti? Ootko karaoke-miehiä? Nuoruustango on yksi sellainen, mitä mä tykkään laulaa. Onko sillä vaimonkin sydän murrettu? Ei, kyllä vaimon sydän murrettiin tällä. Muistaa sen tytön pienen voin, muistaa sen pojan pienen voin. Puolueen puheenjohtajana, kuinka usein joudut johtamaan enemmänkin äänellä kuin asialla? Mä yritän johtaa pelkästään asialla. Onnistuuko se? No en ole tarvinnut huutaa kyllä kellekään. Kenen historiallisen henkilön kanssa haluaisit nauttia mieluiten aamupalaa? Mä en koskaan kerinyt Kalevi Sorsan kanssa sillä tavalla tutustumaan, että oltiin niin erikäiset. Ja Kalevin kanssa mä haluaisin aamupalaa nauttia. Tähän loppuun vielä jotain semmoisen, että mitä tulee mieleen. Työttömän aktiivimalli. Ruma. Kansallinen kokoomus. Kova oikeistolaiset politiikka. Työväen laulut. Hyvää perinnettä ja kauniita lauluja. Kiitoksia paljon vierailusta ja oikein hyvää vuotta 2012 sinne eduskuntaan ja tsemppiä. Kiitos sitä samaa sulle ja kaikille suomalaisille.